Morjesta, morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Nyt on sevy pesty ja otettu tänne halliin ja ruvetaan vähän tutkailemaan, että minkälainen sontalaatikko se oikein on. No niin kuin oli sanottukin, niin sehän nyt joutuu maalaamaan ihan täysin uusi. Sehän joutuu tosiaan maalaamaan ihan täysin uusiksi, että pientä ruosti hommaa siinä on ja tämmöstä. Ja kun on täällä aika lahjakkaasti raiskannut tämän sisustan, aika kamalan näköinen, no ovipahvit lähtee, jos joku haluaa noita virityksiä käyttää johonkin, niin niistä voidaan hieroa kauppaa. Tänne on haettu jonkinnäköistä tämmöistä NASCAR tai mikä Demolition Derby meiningillä koelautaa, mutta toki on kyllä aivan hirveän näköinen. Varsinkin tämä nopeusmittari on aika surullisen näköinen tässä näin. Sähköthän täällä on viimeisen päälle. Ihmettelin tuossa, kun ei niin lähtenyt käyntiin ja polttoainepumppu ei oikein niin pyörinyt. Niin oli yksi tuolta lähtenyt yksi irti. Oi voi, hieno homma. On joku oikein nähnyt vaivaa tänne. Tässä on varmaan ollut joku ihan hieno visio, että tulee semmonen joku Mad Max-meiningillä rakennettu NASCAR-auto, jossa on humppavehkeet. Niin vähän niin kuin yritetty aika montaa juttua nyt tehdä. Joo. Mutta mä varmaan aloitan siitä, että mä rupeen täältä ottaa näitä humppavehkeiden johtoja pois, ovipahvit pois. Ja katsotaan sitten, mitä rupee seuraavaksi. Esimerkiksi jostakin pitäisi löytää tää steppiosa tonne lavalle tänne kuskin puolelle. Tai sitten pystyisikö semmoisen teettää uuden. Mullahan oli silloin aikanaan täällä tuo polttoaine täyttö, mutta joku on halunnut laittaa sen tuohon. Lavalle mulla tuli semmoinen visio jo, että tänne laitetaan lankut, sitten semmoiset vähän jalopoutyyliset lankut ja sitten kunnon lakka niihin päälle ja sitten ne rimat semmoiset. Ensimmäinen homma sen on tietysti, kun saa nuo humppavehkeet tuosta purettua pois ja nuo niin tehdä sitä semmoinen, että se pystyy liikuttelemaan tässä. Että mä saisin ajamalla se aina sisälle ja ulos, niin se olisi hyvä, kun mä en voi tätä hallia kuitenkaan ihan täysin omia itselleni omaan käyttöön. Niin. Täytyy pitää tää semmoisena liikkumana jonkin aikaa ainakin. Tänne tosiaan tuli tämmönen unelmien täyttymys, nosturi. Se ei ole vielä kiinni, se on plattiassa kyllä kiinni, mutta ei ole vielä sähkössä kiinni, niin mukavaa, että päästään tuotakin hyödyntämään. Mut, eikä se on varmaan ensimmäinen homma ruveta ottaa näitä ovipahveja ja kaikkia ylimääräisiä johtoja purkaa, niin tää vähän selkeytyy tää johtohelvetti. Sitten varmaan toi kojelaudan rohjake joutaa jonnekin. Mä tarvin uuden kojelaudan tänne ainakin ja kattoverhoilu täytyisi tehdä joku uusi. Täytyy tosiaan tehdä se osaluettelo ihan sen takia, että pysyy itse vähän kärryillä, että mitä kaikkea tarvii. Sitten kun joku kysyy, että hei, onko sulla tuommoista, että olisi vaikka tuommoinen tarjota, niin osaa sitten sanoa, että no ei oo, että hierotaanko kauppoja. Mut, mukavaa, että tää tuli pitkästä aikaa kotiin. Kyseessähän on tosiaan siis, muistaanko mä nyt varmaan sanonut monta kertaa, mutta 88-vuosimallin Chevrolet Fleetside, johon on vaihdettu Stepsiden lava, joskus ilmeisesti 2005. Tuossa joku kommentoi, että joku entinen omistaja kommentoi tuossa minua aikaisempi, että oli saura-auto vienyt siitä lavan mennessään. Niin, tuommoinen lava on tullut sitten silloin tilalle ja onhan tuo nyt hienon näköinen, tuo sopii kuin nyrkki silmään tähän. Että on kyllä viimeisen päälle tuo lava. Ja tämä autohan oli tosiaan mulla vuonna 2008-2009 siinä paikkeilla. Tämä oli mun toinen oma auto niin kortin saamisen jälkeen. Ja vähän jäi harmittaan, että se hävitin silloin. Ja tämä on tullut mulla uniin ja on harmittanut tosi paljon, että tämä on tullut hävitettyä. Niin nytpä tämä on tässä takaisin ja pistetään se kuntoon. Joo, eikä siinä. Mä rupean purkaa noita ylimääräisiä johtoja tosta ja antaa aku vähän latautua, niin kokeillaan nyt kun polttoainepumppu toimii, että lähtisikö se käyntiin.
No niin, täältä tosiaan puuttuu syylärin korkki ja alavesiletku oli taikka vesipumpulta syylärille tää letku, niin oli jostain syystä irti. Olisiko siinä käynyt semmonen tilanne, että siellä on ollut vettä koneessa ja se on haluttu kuivattaa, että se ei jäädy mahdollisesti. Mä nyt laitan kiinni ja kokeillaan täyttää tuo järjestelmä. Ja sitten kokeillaan, että vuotaako se jostain muualta kuin tuosta, että täytyy ruveta tutkimaan, niin se sähköissä on kyllä hirveä homma ruveta näitä siistimään. Mutta nyt kun tarvitsee katsoa vähän enemmän ja nuo kamalat ovipahvit on pois tuolta, niin tää rupeaa näyttää jo ihan tehtävissä olevalta projektilta. Mulla rupeaa ajatukset vähän kirkastuu tämän suhteen. Jonkin verran lähti jo johtoja pois, siinä on vielä pari mitkä täytyy ottaa irti. Nuo on kaiutin johdot noille oville. Ja tossa on bensapumpun, jostain syystä bensapumpun rele. Ilmeisestikin se oli irronnut tuossa aikaisemmin, mitä se sanoikin se, mutta se oli irronnut ja sen takia, että tää lähtenyt käyntiin. Eihän siinä. Odotellaan, että saadaan virtaa noihin akkuihin ja jatketaan johtojen poistamista ja me testaan tuon jäähdytysjärjestelmää, että pysyykö sillä vesi. Ollaan taas tällä sevyn kimpussa. Voitaisiin tehdä semmonen lista osista, mitä kaikkea mun täytyy ruveta metsästämään. Elikkä siis katsotaan semmonen lista, tehdään lista, to-do-lista, mitä pitää tehdä. Ja sitten tehdään lista, mitä kaikkea mun pitää ruveta etsimään. Ja ostamaan, hankkimaan. Esimerkkinä tuohon täytyy saada korkki. Niin, mä teen listat itselleni. Paperille nyt mulla on vähän semmonen, että mä näen sitten siitä, että mitä kaikkea mun pitää ruveta etsimään ja jos joku kysyy, että mitä kaikkea sulta puuttuu, niin tarvit, löydät tämmöstä. Niin, mä osaan sitten kertoa, että no tuo vielä. Sitten voi laittaa sinne, että tuo hoidossa. Noniin, eihän sinne ruvetaan miettimään. No sehän meni kivasti sinne. Tulppa antoi periksi. Voit tulpata. Joo, sinä kävi tällä lailla. Tulppa meni särki. Sitten vaan kokeillaan ottaa se pois tuolta. Tuo rikkinäinen tulppa. On se vähän karstainen, mutta se on pikku piikki. Mutta rikkihän nää on, niin kyllä nää joutaa nyt vaihtoon.
No niin, kokeilin täällä, että tuleeko kipinää näistä tulpista. Nämä tulpat nyt on vähän, voisi ne vaihtaa, ei nyt huonommasta päästä ole, mutta voisi melkein vaihtaa. Ja sitten huomasin, että tuolla on, miten näkyykö. Mutta tulpajouhuton pääsee vaihtamaan tästä. On vähän ottanut tuohon pakosarjaan. Tuokin voi olla yksi syy, miksi se oikein ehkä hyrähdä. Joo, tosiaan tuo tulppa meni poikki ja me katselin, että motorettihan on tosiaan sunnuntaisikin auki. Niin, jos minä kävisin hakemaan tulpat siihen ja kun oli se akun, tuo oli vaan semmoinen akku, mikä otin jostakin tuolta hallin perältä, että joku olisi siinä, mutta tuo ei ole kyllä kovin hyvää. Niin. Hakis ne ja sitten voi kokeilla vielä vähän käyntiin, kun näkee, että pyörisikö se yhtään paremmin, jos se rupeaa toimimaan, niin sitten täytyy ruveta oikeasti ottaa tätä. Otan ihan niin kuin erillisen videon sitten ja rupean katsoa, että mikä tuossa on. Koska kipinän se kuitenkin sai. Polttoainepuolella tietysti se voi olla, kun se on vanhat bensat. Olisiko se vetänyt kasarin tukkoon, polttoainesuodattimen tukkoon, jotain tämmöistä. En tiedä, se on annettu kuitenkin uutta bensaakin. Ihan, katsotaan. Mielä hakenut tulppia ja tuon syllärin korki. Oi voi, kävin tosiaan motonetissa pyörähtämässä. Nyt on sunnuntai, niin eihän siellä mikään muu ole auki. Motonetissa ei ole tullut pieni tämmöiseen vehkeeseen. Ei oikein Jyväskylästä löydy muualtakaan mistään nyt tänään. Uuden akun me ostin tänne. Niin, se nyt on. Sitä kannattaa hirveästi lähteä yrittää edes käyntiin, kun yksi tulppa on poikki. Yritetään, jos saisi siihen. Mahdollisesti jo huomenna, mutta viimeistä alkuviikosta tulpat. Sen minä kattelin, että kasalle tuleva letku irti, katoin, että tuleeko sieltä ainetta, niin tulee kyllä melkoisella vauhdilla. Tämä se ei taida olla ihan mikään taloudellisen vihe. Sitten minä kattelin muutenkin, että saattaa olla ihan pirteä laitos loppupeleissä. Työviikko alkaa huomenna. Voi olla, että ihan hirveästi kerkeä touhuilemaan. Saattaa olla, että mä huomenna vielä paneudun tähän. Mä käyn huomenna yrittää etsiä tulppia aamulla ennen töihin mennä. Ja töiden jälkeen me voisi yrittää sitä käyntiä. Se olisi hyvä, jos se pysyisi semmoisena, että sillä pystyisi niinku ajamaan tässä ulos ja sisälle ja viedä sille kentälle ja tolleen. Niin. Se olisi hyvä, jos se pysyisi semmoisena ajokuntoisena mahdollisimman pitkään ja tai mahdollisimman nopeasti ja mahdollisimman pitkään. Mä pystyisin tekemään kaikkia pikkujuttuja ja jaan se aina pois ja haljaa sitten käytettäväksi. Täytyy vähän neuvotella, että saisiko se täältä hallipaikan vai onko se sitten tämmöistä, että tekee aina kun on tilaa. Tää on tosiaan mun työpaikan halli, missä nyt ollaan. Niin, tässä voi kyllä touhuta, mutta tää pitää olla käytettävissä. On se komia, on se hienoa, että se on täällä takaisin meillään. Oho. Kyllä. Mulla on tuonne kirjoitettuna ylös vähän listaa, mitä kaikkea mun pitää ostaa, mitä kaikkea mun pitää ruveta tekemään siihen. Onhan siinä tekemistä, mutta loppupeleissä, siis nyt kun mä sain noi sähköt purettua tuolta, ylimääräiset kaikki turhakkeet, semmonenkin kävi mielessä, että jos tän haluaisi tehdä mahdollisimman helposti, niin etsi samalla se hyti jostakin. Nostaisi ton hytin pois tosta rungolta ja heittäisi hytin tilalle kaikki ne kojelaatoina kaikkinensa. Se olisi aika easy biisi homma sitten silleen. Mutta sitten taas pitää miettiä se, että tää on mun ensimmäinen jenkki, mun toinen oma auto ikinä ajokortin saamisen jälkeen. Ja jos mä siitä vaihdan tosta niin yhden neljäsosa periaatteessa, jos lasketaan niin kuin runko, etuosa, takaosa ja sitten niin kuin tosiaan etulava ja hytti. Jos mä vaihdan sitten yhden neljäsosan, niin onko se sama auto enää?
Et periaatteessa ne muistot on tuossa hytissä. Sillekin pitää laskea jotain arvoa. Mutta nyt kun täältä tosiaan johtohelvittiä vähän selvitetty, heitetty kaikki ylimääräinen johotus pois, sovivahit pois. Ja me rupeen olemaan jo perillä, että mitä nämä johdot on. Niin valoa on tunnelin päässä. Kyllä se tästä vielä muotoutuu. Ja sanotaanko näin, että tuntui aika hyvältä laittaa sonanttitarra tänne. Se oli rytyssä jo valmiiksi, mutta mä vähän arvelin, että ne lähtee siitä kuitenkin irti vielä. Irti vielä ennen kuin ollaan liikenteessä tämän kanssa. Mä laitan vähän huonomman tarran siihen nyt sitten. Mutta onpahan nyt. Noita tosiaan löytyy minulta aina mukana, jos näette jossakin. Tulkaa pyytämään. Heitä videolle peukku, jos tykkäs, nappaa kanavatilaukseen, nähdään mitä tehdään ensi kerralla. Ja joo, kyllä se sitten vielä valmistuu joskus. Ei mitään, morjes.